kolmeloikassa Tord Henriksson, Ruotsi. Ja Henriksson loikkaa 16-80. Hyvä avaus ruotsalaishyppääjältä, joka tällä kaudella ei ole 17 metriä pystynyt ylittämään, ei ylitä sitä nytkään, mutta saa kunnon tuloksen lievässä myötätuulessa. Vastaa Henrikssonille, joka hyppäsi 16.88 ja vastaa aika hyvällä hypyllä. Kutakuinkin yhtä pitkä. Mutta ei tällä kaudella aivan siinä vireessä, jossa olemme tottuneet hänet näkemään, mutta nyt 17 metriin. Ja jos siellä näytetään valkoista lippua, niin hyvä on, mutta kun ei näytetä, niin ei näytetä. Se oli yliastuttu hyppy. Jatketaan 10 ottelun tilannetta. Kuuban Joel Garcia. Tänä vuonna hypännyt ennätykseen 17.47. Askelmerkki ei ihan sopinut hyvin lankulle, joutui sipsuttamaan siinä loppuvaiheessa. Ja se hurja mies, mutta on hurja mies myöskin tämä, joka lähtee nyt kolmiloikkaan. Maailmanennätysmies Jonathan Edwards on vuorossa. Quesada johtaa 17.19. Edwardsin ensimmäiset loikat näistä maailmanmestaruuskilpailusta, ja se on 18 metriä. Ja valkoista väriä näytetään. Siinä oli tyrmä. Edwardsin nimissä oleva maailmanennätys. Se on hypätty tällä kaudella. Hän on pomppinut useasti yli 18, mutta aina on ollut liikaa tuulta takana. Nyt ei ollut 18-16. Uusi maailmanennätys kolmiloikassa. Mentiin täysin uusille. Ja ensimmäinen hyppäjä, joka on yli 18 metriä liian kovasta tuulesta hypännyt, mutta hän on tehnyt sen varmasti kaikkein useiten. Näin Jonathan Edwards, Iso-Britannia räjäyttää täällä koko katsomon. Kevyesti eteenpäin mennen hän loikkii nuo loistavat 3 loikkaa, jotka vievät hänet 18 metrin. 17.36 oli hänen hyppynsä. Quesada, nyt hyppyvuorossa oleva, on kolmantena 17.19. Ja hyvännäköinen hyppy on Quesadan, mutta kun se on yliastuttu, niin ei sillä mitään väliä silloin enää. James Beckford kolmiloikassa, jota johtaa ja hurja hyppy jälleen, hän parantaa. Tämä on pitempi. Ilman muuta tämä on pitempi. Missähän meillä on nyt tuulimittari, jossa me näkisimme? Ei niin. Tämä on nyt ainakin näin tästä kuvakulmasta. 29. No niin. Maailmanennätys. 29 toinen Mutta sehän kiihdyttää valtavaan nopeuteen itsensä. Äärettömän helpon näköinen. Ja katsokaa nyt sitä keskiloikkaa. Tietysti ensimmäinenkin on pitkä, mutta tämä seuraava. Siinä on matalia ne ovat. Hänen ehdoton valttinsa ja sitten tämä viimeinen hurja venytys ja 18.29. Kohta saadaan lakkua viedä tällä hetkellä. Ja hyvä hyppy häneltä. Hän teki kakka siihen ennätykseen. Tämä on hyvännäköinen hyppy, todella hyvännäköinen. Pitkä ensimmäinen, ei Edwardsin tasoinen toinen, mutta kolmas on taas erinomaisen hyvä osoitus hänen hyppytaidoistaan. Siinä ja siinä. Kyllä, 17.59, mutta tässä on myötätuulta liikaa. Maris Brusiksilla on nyt mahdollisuus lunastaa itselleen loppukilpailupaikka. Se on vielä tällä hetkellä kovin kaukana. Ja se jää kyllä haaveeksi, se pääsy 3 päätöskierrokselle. Kerhoon nimittäin hän hyppää toisena ja hänen jälkeensä on vielä 10 hyppääjää. Ja heistä muutamat voisivat heilauttaa Henrikssonin pois finaalista, ellei hän nyt paranna. Ei taida parantaa. Ei. Tord Henriksson on halli MM-kisoissa ollut kerran 3. Ja oli Tokiossa 4 vuotta sitten 5. Ne ovat hänen parhaat saavutuksensa. 17.21 on oma ennätys. Ja saadaan kolmanteen hyppyyn kolmiloikka finaalissa. Jaha, punainen lippu.
Hukkaan on mennyt 2 hyvää hyppyä nyt. Yliastuttu. Siellä on tärkeä yritys. Brian Wellman. Bermuda vuorossa. Ja hän kyllä nyt venyttää sen verran, että Tord Henrikssonin jastopaikka on tosiaan enemmän kuin vaarassa. Georgiev finaaliin meni, finaalikierroksille. Hänen 4. hyppynsä tässä kilpailussa. Ja sinne tästä kulmasta vähän vaikea arvioida alle. Brian Wellman 4. hyppykierroksella. Ja nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää todella hyvältä. 17,5. Ja valkoista lippua heilautellaan. Brian Wellman saattaa uhata jopa Dominican Romania tällä hypyllään. Hän parantaa kyllä. Brian Wellmanin paras tähän asti 17,31. Menipähän. 17,62. Näinhän siinä sitten käy, kun rupeaa takaisin. Sähäkkä vauhti, hienot loikat, mutta ei saada. Ja Jelviske Saadalta hyvän näköinen hyppy, mutta se on yliastuttu. Hyvä olosuhteissa. Häntä ennen kyllä muutama hyppäjä on yltänyt tälle metriluvulle. Jonathan Edwards. Pettymyksen huokaus. Jelvis Quesada, 3 loikka. Ja aika hyvän näköinen hyppy. Suunnilleen yhtä pitkälle kuin hänen aikaisemmat yliastuttunsa. Ehkä ei ihan niin hyvä. Ja Jelvis tietää itsekin, että paljon energiaa on mennyt hukkaan 4 pilattuun hyppyyn. Tämä on hänen parhaansa varmaan, mutta kysymys on siitä, että riittääkö se samaan kuin Romain, mutta jää 4. Yliastuttu. Pituushypyssä sen jälkeen Conley on kolmiloikassa ollut mitaleilla Roomassa, Tokiossa ja Stuttgartissa. Ja nyt lajina nimenomaan kolmiloikka. Wellman tällä hetkellä kakkosena 17,62. Näytti yliastutulta ja sitä se olikin. Se siitä, ja Brian Wellman on varmaan tyytyväinen suorituksensa kisassa 17,62. Ja nyt ilmekin kertoo siitä, että tämä oli pientä teatteria. Kyllä minä tiesin, että hyppy oli yliastuttu. Mutta sitä ei tällä kertaa tule ja yliastuttu. Uskomattoman hieno 18,29. Bermudan Brian Wellman kakkosena 17,62 ja kolmanneksi